Vanha kunnon isännöinti, vinkkivideo, terve. Eli takana näkyy antenni, hyvin tuttu harava antenni kaikille helsinkiläisille ja paljon monelle muillekin. Näitä antenneita on erilaisia pitkin kaupunkia kiinteistöissä, esimerkiksi tällaisia. Tuolla näkyy 2 kappaletta mobiiliantenneita, niin kuin sanotaan, ja niitä on erilaisia ja kuinka paljon vaan. Pointti on siinä, että näistä maksetaan rahaa ja se, että niitä on tuolla katolla, operaattorit niitä vuokraa. Jos teillä on taloyhtiö, jossa ei vielä ole mobiiliantennia katolla, niin kysykää operaattorilta, että onko verkossa heillä jotain tyhjiä kohtia, ne voi olla kiinnostuneita asentamaan teidän katolle näitä antenneja. Jos teillä taas on jo näitä antenneja katolla, niin muistakaa, että ne voi vuosittain neuvotella uudestaan, että niissä saa paremmat ehdot. Vinkin antoi Vanha kunnon isännöinti Helsinki Oy. Moi! Vanha kunnon isännöinti. Voit soittaa, lähettää sähköpostia tai tehdä tarjouspyynnön netissä.